Mitä saat kaupasta 2 eurolla? Paljon proteiinia vai roppakaupalla hiilareita? Kylläinen olo pitkäksi aikaa. Paljon vitamiineja. Se oikea soikea jokaisen päivän ateriaan yllättävän helposti ja nopeasti muodossa jos toisessa. Etsitkö luonnollisia allergiaystävällisiä vuoden vaatteita? Vormun tutkitusti turvalliset kotimaiset tuotteet takaavat, että nukut yösi hyvin. Tehtaan myymällä valikoimista löydät kaiken patjoista tyynyihin ja peitteistä liinavaatteisiin. Ökotex testatut ja allergiaystävälliset Unikuu-tuotteet on suunniteltu juuri sinun untasi varten. Tarjoamme tuotteitamme myös mittatilaustöin esimerkiksi vene, asuntoauto ja vaunukäyttöön. Jos ei muuten uni tuu, muista silloin Unikuu. Hyvän unen jokaiselle takaa Vormu. Tehtaan myymällä Rauman Sampaan alassa ja netissä vormu.fi. Life on Suomen suurin terveyden ja hyvän olon ketju. Autamme sinua löytämään tasapainon ravinnon, liikunnan ja levon välillä. Pysy luonnollisesti terveenä. Ohjelman sinulle tarjoavat. Hei. Tänään puhumme luontaisesti terveohjelmassa superfoodista. Vieraana tällä kertaa ovat superfood-asiantuntija Erkki Palviainen. Tervetuloa. Kiitos. Näyttelijä, superfood-luennoitsija Lari Laurikkala. Moikka. Ja Suomen luontaisterveyden liitosta Marjo Sukeva-Hakanpää, joka on futeronomi. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Kiitos. Nyt kiinnostaa ensimmäisenä kuulla, että mikä sai nuoret miehet kiinnostumaan superfoodista? Erkki. No, sattuman kaupalla varmaan, että ensimmäisenä törmäsin psylliumiin ja huomasin, että yhtäkkiä semmoinen huonossa kunnossa oleva elimistö alkoi toimimaan paremmin. Sitten olin Thaimaassa ja törmäsin kirjaan nimeltä Miracle Cures Coconut Oil. Ja siellä oli kaveri, joka hoiti niin kuin kaikki murtumista lähtien kookosöljyllä. Ja sitten mä ajattelin, että tässä on varmaan jotain taikaa, vaikka en ehkä ensimmäisenä laittaisi pelkkää kookosöljyä, jos sormi katkee. Ja sitten tulin Suomeen ja Olli Postiin törmäsin. Ja sitten oman niin kuin kokemuksen kautta, että huomaa, että voi hallita omaa niin kuin olotilaansa ja terveyttään ja mielialaansa ruoalla. Lähti joku 30 kiloa painoa pois esimerkiksi. Kuinka kauan siitä on nyt aikaa? Olisiko 2008, 2009. Siitä lähtien on kaikki rahat mennyt enemmän ja vähemmän ruokaa terveyden harrastamiseen. Entä Lari? Itsellä jokunen vuosi sitten niin kiinnostuin raakasuklaan kautta. Et olin itse aina tykännyt ruoanlaitosta ja kaikesta ruokaa liittyvästä terveellisestä. Ja sitten kaveri kertoi, että suklaata voi tehdä itse terveellisesti. Ja lähdin sitä testailemaan ja paljon muitakin tuotteita. Ja sitten vähän samaa kautta kuin Erkille, että huomaa sen, kuinka paljon se vaikuttaa ja siitä se innostus sitten lähti, eikä ole ihan heti taantunutkaan. Joo. Ennen kuin me paneudutaan näihin superfood-ruokiin, niin puhutaan vähän siitä, että mitä esimerkiksi 50-100 vuotta sitten me ravinto oli. Että se taisi itse asiassa olla superfoodia. Että mikä on eniten muuttunut teidän mielestä tässä ruuassa, ravinnossa? Varmaan on aika pitkälle muuttunut no kaikki. Ennen viljeltiin niin kuin kaskiviljelynä, eli tavallaan niin kuin puista tuleva tuhka jäi lannoittamaan sitä. Nykyisin vaan raiskataan keinolannoitteilla. Sitten sen jälkeen ne käy se ruoka jossain
tehtaassa, jos se prosessoidaan niin, että ei mummi enää tunnista sitä ruuaksi. Et varmasti jokainen mineraalipitoisuudet on tippunut ja ravinnepitoisuudet ja maku on hävinnyt. Se on just toi, että on mennyt kauas siitä alkuperäisyydestä. Et kaikki nykyään sit menee tehtaan kautta ja yritetään laboratoriossa tuottaa sitä ruokaa, mutta luonnosta se on aina tullut, mitä ihminen tarvii, että semmoinen luonnollinen ruoka, missä on kaikki vitamiineja, hivenaineita, mineraaleja, niin kyllä se huomaa, että se tekee hyvää. Se on tarkoitettu ihmisen syötäväksi. Että... Siellähän on jopa tutkimuksia näistä, että kun on testattu luomuruokaa, katsottu niitä pitoisuuksia ja sitten tämmöistä keinoviljeltyä. Niin, siellä on pitoisuudet huomattavasti, ravintoainepitoisuudet luomussa korkeammat. Eli pienemmällä syömisellä saa niinku ravinteita enemmän. Plus ei ole sit mitään torjunta-ainejäämiä ja muuta. Ja nyt on kiinnitetty muuta aika paljon huomioon siihen entsyymeihin. Eli entsyymit onkin se yksi terveyttä edistävä aine siellä, mitä ennen on puhuttu ja katsottu vain vitamiineja ja hivenaineita. Niin nyt nämä entsyymit. Ja nämähän on erittäin entsyymipitoisia nämä ruuat, nämä superfood-ruuat. On jo ehdottomasti. Ja sitten muutenkin sieltä löytyy ihan niin kuin laidasta laitaa fytoravinteita ja ties mitä, niin kuin, mitä tiede ei ole koskaan voinut, tuskin ihan lähitulevaisuudessa vieläkään pystyy löytämään. Että se luonto kyllä on luonut sen elämän siihen ja kaiken, mitä me ei pystytä tutkimaan ja ymmärtämään. Että... Joo, että jos ajatellaan tutkimusta, kuin vähän aikaa näitä on vasta tutkittu ja kuin kauan näitä on käytetty. Niin nyt niin ajatellaan, että joo, että ei tässä nyt ole, että ei näistä tiedetä mitään, mutta silti nämä ravinto on ollut tuhansia, kymmeniä tuhansia vuosia. Niin. Kansanperinteessä niin kaikki tieto, mikä on ollut siitä, että mitä ne on tehnyt, niin tiede pikkuhiljaa toteaa perässä, että niinhän se tekeekin. Joo, kyllä. Että olevinaan yllätytään. Ja sitten tämä lisäaineiden määrä, mikä meillä laitetaan ruokaa, niin onko se tosiaan niin tarpeellista? Mitä te ajattelette siitä, että joka 50 lisäaine? Kauheeta. En missään tapauksessa söisi, mutta se on ilmeisesti etäisesti vaikuttaa silloin joltain maulta, jos siihen laitetaan tarpeeksi monta E-ainetta. Marjo. Niin, no se, siis sitä on perusteltu sillä, että saadaan sitä säilyvyyttä ja että se on turvallista, mutta eihän se, sillä ei ole mitään merkitystä tänä päivän kylmäsäilytykset, mitä ennen ei ole ollut. Esimerkiksi tämä raakamaito on yksi hyvä esimerkki. Mä itse käyn tuolla tilalla hakemassa maitoa ja sitten siitä sanotaan, että se ei mukaan säily. Kauan, niin sehän säilyy viikon ja se on vielä ihan käsin lypsetty, se on heinäruokittujen lehmiä, se on ihan erilaista. Niin se on ihan järkyttävää, että sitten väittää, että se on pakko pastoroida ja se on pakko homogenoida. Ja eihän siitä mitään ongelmia tule, ja siinä on kaikki entsyymit tallella. Että siihen täytyisi niinku pyrkiä takaisin, että varsinkin nyt kun nämä kaikki kylmä säilytysketjut, niin eihän ne pahene sillä lailla, mitä ne on joskus ennen. Et ennenhän niitä oikeastaan olisi voinut perustellakin, että tarvitaan jotain säilyvyyttä parantavia aineita sinne. No mitä mieltä olette tästä tämmöisestä puolukka lisäainepommi? Siinä on hyvä mainostaa. Vähän ajetaan ihmistä harhaan. Joo. Ihan törkeetä suorastaan, että millain puolukka on luonnollinen aine. Ja sitten sanotaan, että se sisältää lisäaineita. Että sehän on ihan eri asia, jos kemiallisesti valmistetaan jotain aineosaa, mitä puolukka luonnostaan sisältää. Että sillä ei ole niin kuin mitään. Esimerkiksi beta-karoteeni, synteettinen beta-karoteeni, niin sehän on syöpää aiheuttava. Muun muassa SETI-tutkimuksessa. Että luonnossa karotenoidit esiintyy aina ryhmänä. Niin pelkkä beta-karoteeni synteettisenä, niin se voi tukkia ne reseptorit ja estää niiden muiden karotenoidien pääsy sinne. Ja siitä aiheutuu sitten nämä syövät. E-vitamiinissa on ihan sama juttu. Niin ajattelee, että kuin haitallista on sitten joku lisäaine, että kun pelkkä väri voi synteettisenä olla niin haitallinen. Joo, meillä on aika voimakkaasti jopa professorit lähtenyt puolustamaan näitä lisäaineita. Eli luulo lisäaineiden terveysriskistä on järjetön. Niin, vaikka nytkin tiedetään, että nitriitti ei pääsisi tänä päivänä edes lisäaineeksi, kun se tiedetään, kuin haitallinen se on. Joo, ja ajatellaan tätä glutamaattia. Niin, natriumglutamaatti, aspartaami, ihan järkyttävä. Siellähän oli yksi amerikkalainen tutkijanainen ihan itse tehnyt tutkimuksen aspartaamihaitoista, kun hänen perheensä ei uskonut, että se on haitallista. Niin hän
otti usein, muistaakseni muutama sata rottaa ja puolelle syötti, juotti tämmöistä aspartaamijuomaa ja puolelle sitten annettiin ihan tavallista. Niin niillä oli ihan mielettömästi kasvaimia, niistä on valokuvia, ihan että nähdään kuin valtavia kasvaimia niistä on. Ja nimenomaan naaraspuolisille tuli huomattavasti enemmän kuin urospuolisille. Et naisille se on vielä vaarallisempaa, ilmeisesti hormonitoiminnan takia, mutta sitten perhekin uskoo, että se on haitallista, kun näki omi silmiin, että syöpää tuli ihan mielettömästi. Ja tuosta glutamaatista oli just mun oman tyttären poikani 8-vuotiaana, niin koulussa tuli tosi isoja ongelmia, kun aina ruvettiin ihmettelemään, miksi hän meni ihan veteläksi ruokailun jälkeen ja sitten hänellä tuli paljon häiriökäyttäytymistä. Niin sitten kun tutkittiin, hän oli erittäin allerginen glutamaatille. Ja se glutamaatti, mikä on siis ruuassa normaalisti niin kuin luonnonmukaisen, se on aivan eri taas kuin se synteettinen. Että näitä ei saisi sekoittaa näitä. Niin. Mutta sitten meillä on myöskin sokeri. Erkki tietää, kertoo vähän sokerista jotain. Sokeri tietenkin ruokkii kaikkia tulehduksia. Ja ennen kaikkea se ralli, insuliiniralli, niin auttaa soluja tallettaa rasvaa, eli ihmiset lihoa sen takia. Mutta ehkä tärkeimpänä, niin se murtaa myös tahdonvoiman. Eli samalla kun verensokerit laskee, niin meistä tulee semmoisia lampaita, joita on helppo viedä. Ja ehkä sen takia sitä itse olen taipuvainen vähän uskoon, niin kuin, että joku ymmärtää ja antaa kaiken tapahtua silti, että miten voi olla, että tämmöinen aito sokeri on niin kauheasti paljon arvokkaampaa kuin semmoinen sokeri, mitä tuosta saadaan hyvin paljon vähän. Eli valkoinen sokeri on ilmasta ja sitä on kaikkialla ja veroeurojen tuetaan. Ja kuitenkin tiedetään, että se hypittää meitä seinille ja aiheuttaa kiukkupuuskia lapsille. Lapsille näkee kaikkein nopeiten. Joo. Tästä intiaanisokerista on ihan hyviä kokemuksia myöskin sitten meidän asiakkailla. Joo, intiaanisokeri on ollut nyt jo useamman vuoden, että ensinnäkin se maku on todella miellyttävä, jopa vähän semmoinen lakritsimainen, monethan on ihastunut siihen. Ja siitä on tehty tutkimusta, että edes karjesta ei aiheudu tästä intiaanisokerista. Että kun sokerit yleensä kuitenkin aiheuttaa, niin intiaanisokerissa ja mahdollisesti muissa näissä luonnon sokereissa, mitä ei ole jalostettu. Ja nyt on tullut sitten markkinoille stevia. Ja siitä on myöskin sitten erilaisia valmisteita. Sulla oli, oliko tässä? Siinä on. Tuosta löytyy stevia. Joo, siellä oli. Eli tämä on vihreätä steviaa. Joo. Eli siis periaatteessa ihan täyttä jauhettua lehteä. Stevia on itsessään siis tuommoinen viherlehtinen kasvi, joka on, siinä on niitä makeita yhdisteitä, siis, jotka on monta sataa kertaa sokeria makeampia. Eli sitä totta kai tarvii käyttää paljon vähemmän kuin sokeria, mutta täysin luonnon tuote, kun se on tuommoisessa muodossa. Että se on vain jauhettu se lehti. Joo. Tässä on nyt taas se ongelma, että steviaa pystytään valmistamaan myöskin siitä synteettisesti. Niin siinä taas niin kuin mennään sitten siihen, että se mikä on luonnosta, niin on eri asia kuin se mikä on sitten taas synteettisesti tehty. Että toivottavasti me tutkijat joskus ymmärtää sen, että ne rupeaisi tutkimaan niin kuin kokonaisvaikutusta, eikä aina vaan katsottaa sitä yhtä osaa siitä. Se oli ihan haastavaa tutkia niin kuin niitä kaikkia osia. On helppo ottaa vain yksi asia ja tutkia sitä. Kyllä. Että just niin kuin mekin nähdään lasten nämä käyttäytymishäiriöt. Miten se oli, että jos haluat naapurilapset ilkeelle päälle, niin ostan niille karkkipussi. Mm. Joo, se sokerihumala pitää kyllä hyvin paikkansa. Että se on ihan niin kuin humalatila, että ne villiintyy ja tulee tosi aggressiivisiksi. Kyllä se huomaa, että se on ihan hermomyrkky. Niin, on. Joo. Mitäs mitäs tuossa pullossa on tuossa? Siinä on meidän tärkein eväs ja jokapäiväinen, voisi sanoa ravinnon lähde, mutta siis elinehto eli puhdas vesi. Tähän ennen kuin kerrotaan sen kummemmin, miksi erikoista tuossa vedessä on, mutta siis voisi kertoa analogian, kuinka meidän kroppa on vähän niin kuin akvaario. Tai mietitään siis akvaariota, että jos sulla on puhdasta vettä,
niin ne kalat elelee siellä ihan kivasti, vaikka sä et antaisi niille maailman parasta ruokaa. Perus tämmöisiä niin jotain kalaruokaa, kalat polskii iloisesti siellä. Mutta jos se vesi on huonoa, niin ei sillä ole mitään väliä, mitä sä niille syötät, mitä ikinä niin kuin hapetat tai siis jotenkin niin kuin annat hyvää valoa niille tai näin. Mutta, eli se vesi on se kaikkein tärkein lähtökohta. Sitten siihen päälle on hyvä ruoka ja hyvä vesi niille ja happi kiertää, pulputetaan sitä vettä. Niin meidän kehosta 60-70% on vettä, vauvoilla vielä paljon enemmän. Totta kai se merkitsee, minkä laatuista meidän vesi on. Niin, tässä pullossa on sitten ihan suoraan lähteeltä haettua vettä. Niin, se, kun se on ihan täysin elävää, tossakin, että kuinka sitä voitaisiin tutkia, kuinka elävää se vesi on, mutta se on, tulee tasan maankuoren sisältä. Se on tuhansia vuosia ollut siellä kammioissa, turvassa, kaikilta saasteilta, kaikilta muulta käsittelyltä. Siinä on paljon semmoista elävää entsymaattista toimintaa, ihan että vedessäkin voi olla entsyymejä. Niin se ravitsee meitä ihan erilaisen, rakentaa meidän veren puhtaaksi. Ihan kuitenkin kaikki neste, mitä me juodaan ja ruoka, mitä me syödään, ja siitä me rakennetaan meidän veri, joka sitten vaikuttaa kaikkeen meidän olemukseen ja muuten terveyteen. Niin Erkin kanssa ollaan useita vuosia käyty sitten ihan lähteeltä hakemassa meidän juomavetemme, ja on kyllä siinä on huomannut melkein isomman eron. Että sitä ei kadu. Ja sitten siinä on, se on vähän niin kuin joku nestemäinen lumihiukkanen, se molekyylirakenne. Ja jos se paineistetaan tai sinne laitetaan kaiken maailman myrkkyjä tai puhdistetaan, jopa filtterointi, niin tuhoaa sen rakenteen. Ja sitten kuitenkin, kun se jäädytetään ja uudelleen sulatetaan ja jäädytetään, niin se rakenne pysyy samana, jos se tehdään hellävaraisesti. Eli vedellä on tietynlainen muisti kautta tietoisuus. Että jos sitä ei jonain päivänä ehkä tiedetään, kuinka tärkeä osia se on, mutta suosittelen kaikille kyllä kokeilemaan. Joo, mä oon mielenkiinnolla lukenut muutamia tämmöisiä, kun on tutkittu lähdevettä ja sitten on tutkittu raanavettä. Ja aina käy niin, että raanavesi saa isot pisteet ja sitten nämä lähdevedet ja ne saa sitten, että siellä on miinuksia, että sieltä voi löytyä jotain bakteereita ja muuta. Mutta koska mä en ole nähnyt, että niissä tutkimuksissa oltaisiin tutkittu, mitä kemiallisia jäämiä on siinä raanavedessä ja löytyykö niitä tuosta lähdevedestä. Että tämä on aina semmoista, kun näitä tutkitaan, että mitä tutkitaan, mitä halutaan näyttää. Ja meillähän puhutaan, että meillä on Suomessa parhaita vesiä. Kaikki uskoo, että oma vesi on hirveän hyvä. Mutta Masaru Emoto-tutkinoita, sen jäädytti lumihiukkasia, niin jos semmoinen putkistovesi jäädytetään, niin siinä näkyy suunnilleen se putkiston kartta. Verrattuna sitten, kun semmoinen niin kuin hyvästä lähteestä, niin se on kaunis säännönmukainen, jokainen tietenkin yksilö. Mut se on ihan fakta, että meidän kraanavettä totta kai sitä joudutaan paljon puhdistaa ihan kloorilla. Siihen lisätään fluoria, sitä kalkitaan, että se kulkee putkissa, kaikkea tämmöistä, niin mitä ne sitten tekee meidän elimistössä? Putket kalkkeutuu, niin miksi meidän aika paljon pienemmät verisuonet ei kalkkeutuisi? Vähän kyseenalaista, että voi se olla puhdasta, mutta jollain mittarilla siis, mutta että kyllä ihan kaikki sanoo 100-prosenttisesti, että lähdevesi on aina paremman makusta. Nyt mennään katkolle ja katkon jälkeen paneudutaan sitten superfood-ruokiin. Ohjelman sinulle tarjoavat. Tervetuloa edullisille puutarhaostoksille Rauman Hongkongiin. Puutarhatarvikkeiden suurmyymälästä löydät kaiken tarvittavan pihasi ja puutarhasi askareisiin. Meiltä löydät aina halpaan hintaan mullat, turpeet, lannoitteet, torjunta-aineet, työkalut, koneet, taimet, kukat ynnä muut. Kaikki alan merkkituotteet aina edullisesti. Viikoittaiset toimitukset taimistoilta takavat taimien laadun ja tuoreuden niin kesäkukissa kuin hyöty- ja koristekasveissa ja pensaissa. Tervetuloa aina edullisille ostoksille ja asiantuntevien myyjemme palveltavaksi. Näyttävätkö kalusteesi tältä tai oletko täysin kyllästynyt niihin? Tule uudistuneeseen Maskun kalustetaloon Kairakadulle. Me palvelemme sinua ja etsimme kanssasi juuri sinulle parhaat vaihtoehdot. Mattokalleriastamme saat uutta ilmettä kotiisi. Kotona on tarkoitus viihtyä,
anna meidän auttaa siinä. Maskun kalustetalo, Kairakatu 10. Rauhoita kehoasi ja mieltäsi monipuolisilla liikuntalajeilla. Löydä itsellesi sopiva vaihtoehto hyvinvointisentterin tarjonnasta. Laadukkaan spa-sukkulan avulla saat rennon olon ja paljon uutta energiaa. Sukkulassa yhdistyvät miellyttävällä tavalla luonnon parantavat elementit vesi, lämpö ja hieronta. Laajasta hyvinvointipalveluiden valikoimasta löydät myös hemmottelupaketit, joihin itse räätälöitynä voit yhdistää osan jokaista palvelua. Tutustu vinkkeihin internetsivujen hemmottelupakettiosiossa. Hyvinvointisentteristä kaikki kehon ja mielen hyvinvointiin. Tervetuloa! Ohjelman sinulle tarjoavat Tervetuloa takaisin ohjelmaan. No nyt meillä on pöytä katettuna superfoodilla. Eli aletaan vähän käymään läpi, että mitä meillä on. Mikä tämä iso... No se on pakurikääpä. Se on koko muinaisen tai Siperian lääketieteen perusta. 1 gramma vastaa orakarvoltaan 9,5 desiä mustikkaa tai 19 kiloa porkkanaa. Eli kauheasti muskelia. Ensimmäinen parannettu syöpätapaus on vuodelta 1200. Pakurikäävällä. Voi juoda päivittäin, ehkä kuuluukin juoda päivittäin. Kulttuureissa, missä juodaan päivittäin, niin on normaalia elää yli 100-vuotiaaksi. Eli älyttömän hyvä teeaines. Sitä voi tosiaan, kannattaa lähteä ainakin mökin metsästä tämmöistä kivaa pikku möykkyä koivun kyljistä. Siitä vähän taputtelemalla tai kirveellä tai miten ikinä saakaan se irti sieltä. Hakkaa paloiksi kuivaa ja keittää. Että kattilaa keittelee siitä hyvää teetä. Löytyy myös kaupoista sitten, on tuommoinen ja niin tuolta tälle. Löytyy koko villon pakurijauhetta. Ja löytyy uutteena. Siitä on tehty tuommoinen tinktuuri kanssa, alkoholiuutos, jolloin siihen erittyy paljon hyvin vaikuttavia aineita. No mitä jos tämmöisessä nyt haluaisit tehdä jotakin terveysjuomaa, niin millaisen tehdään? Mitä? Vaikka ruokalusikallinen jauhetta kattilaa, litra pari vettä, 10-15 minsaa kiehuttelee sitä, niin se alkaa olla tosi tummaa, vähän niin kuin kahvi, ihan semmoista läpinäkymätöntä. Et se ORAC-arvo just kertoo niistä antioksidanteista, eli kertoo niistä väripigmenteistä kanssa. Siinä on niin tosi paljon niitä, että se on ihan semmoista tumman mustaa se juoma. Siihen voi heittää vaikka inkivääriä, vaniljaa, kaikkea kivaa sekaa mausteita, niin maistuu kaikille. Eikö siinä ole vielä sekin, että mitä pitempään sitä keittää, niin sen paremmin sieltä irtoo? Et me ollaan kyllä suositeltu sitä, siinähän on se 120 minuuttia, siis 2 tuntia. Joo. Niin sillä hiljalleen poreilee kanneen alla, niin silloin sieltä irtoaa tosi hyvin niitä. Se on tosi hyvä, se huomaa, että se tummenee vaan edelleen ja maku vahvistuu. Et ihan miten tykkää, voi olla yön yli, voi olla vaikka viikonkin siinä kattilaa porisemassa, välillä vähän lisää vettä, kun ottaa lasilliseen. Ei voi käyttää liikaa, ja Terkki sanoi ihan päivittäiseen käyttöön. Joo, ja meillä on moni sanonut, että he laittaa niin kahvia, kun keittää, niin heittää pikkasen siinä suodattimeen, niin saa vähän terveellisempää. Niitä ei osa sitten tekee niin, että ne laittaa siis puolet keitettyä kahvia ja puolet keitettyä pakuria. Joo, se siis tasapainottaa ne kahvin. Että se ei tahdo ihan siinä välttämättä, kun kahvi tulee, niin ei tuosta irtoa kaikki hyvät aineet niin nopeasti. Että kyllä kannattaa melkein keittää tuo valmiiksi ja sitten juoda kahvin kanssa. Mä teen kahvin pakuriteehen. Joo. Niin just sitä. Niin, pakuriteetä, jota mä heitän. No sit meillä on tuolla joku muunkin kivan näköinen. Vielä kivempi sieni on tämmönen lakkakääpä. Siitä on. Eli reishi. Se on silloin ainakin 2000 vuotta historiaa kiinalaisessa lääketieteessä. Suositellaan myös siinä, missä pakuri on oikeastaan sienimaailman niin kuin kuningas, niin tää on kuningataret. Tää on enemmän fyysistä puolta hoitaa ja tää psyykkistä. Että kaikki itse huomaan eniten stressiin, että tulee isoja laskuja, joille ei pärjää, niin sitten yhtäkkiä ottaa vähän enemmän lakkakääpää ja kaikki alkaa järjestyä. Siitäkin on sitten jotain jauheita ja sitten on kapseleinakin taitaa löytyy. Huipputuote on toi Chesti Luontolife, niin se on tämmöinen pikajuomajauhe. Siinä on muutamia kivoja mausteita kanssa tehostamassa vaikutuksia. Tosi hyvän makunen ja siinä on tosi tykki annos sitä reissiä, että sen kyllä huomaa ihan jo yhdestäkin pussista. Kunnon pitoisuuden. No sitten meillä on täällä ihan savea. Joo. Meiltä löytyy niinku
Löytyy bentoniittia ja zeoliittia. No mitäs me savella tehdään? Siis savea aloittaa teelusikallinen veteen, antaa olla muutama minuutti, sitten sinne puhdistamaton merisuolaa sekaan ja semmoisella voi aloittaa vaikka päivänsä. Juo sen, niin se repii kaikkia myrkkyjä meidän elimistöstä. Se ei ota oikeastaan ravinteita, vaan se ottaa vain niin positiivisella sähkövarauksella olevia, eli kaikki vapaat radikaaleja myrkkyjä. Joo, mä muistan, kun 30 vuotta kaperi itse aloitin alalla, niin meillähän oli useampiakin savivalmisteita. Nyt niitä onneksi tullut taas takaisin ja niitä käyttö on niin lisääntynyt. Et hyvin yksinkertainen juttu puhdistaa kehoa. Päivittäiseen käyttöön niin se huomaa kyllä ja se luokas vatsaa semmoisen pienen suojaavan kalvon, että ihan tehostaa myös suoliston toimintaa ja sitten sen puhdistuksen kautta niin auttaa monien muiden ravinteiden imeytymisessä. Sitten sieltä löytyy jotain leivävalmisteita. Joo. Et sitten kun alkaa suolisto olla silleen kunnossa, toi chia-siemen, se voitaisiin mainita kanssa. Tuommoinen tosi perinteinen eteläamerikkalainen kasvi, tuommoinen siemen, joka geeliytyy, niin se kans luo semmoisen vatsaa hellivän liman ja oikein tosi hyvin kuitui. Parantaa, niin kun hoitaa suolistoa ihan täysin kuntoon, että sitä kautta sit kaikki muut ravinteet voi imeytyä meidän elimistöön. Aika oleellista on se, että vaikka me syötäisiin mitä, että ne pystyy imeytymään meidän kehoon, niin kannattaa ensimmäiseksi hoitaa se suolisto kuntoon. Että yleensä samana päivänä tulee ihmiset kiittää jo chia-siemenestä, että ihanaa käydä vessassa, että onnellisuus on kiinteä kakkaa. Joo, se on tosi, tosi tärkeää toi vatsatoiminta, niin mitä se näkee ihan pienen lapsella. Mm-hmm. Jos se on muutama päivä kakkaamatta, niin sitten ruvetaan katsoa, että mikä sitä nyt vaivaa, niin sitten se onkin just se, että kakkaa ei ole tullut. Että se on tärkeää. Siitä voi lähteä just hankkimaan niin mineraaleja kehoja, että on kaikki levävalmisteet. On Japanissa on aina tietty iät ajat, että levää syömällä pysytään terveenä ja ravittuna. Että on dulce-merilevää, tosi herkullista. Se on vielä pohjoisen pallonpuoliskon merilevä, että Islannissa paljon kerätään. Eli sopii todennäköisesti meidän geeniperimään paljon paremmin. Ja todella herkullinen. Ja niissä on jodia, niin kuin kelpissä on tietenkin eniten. Ja nykypäivänä kärsitään paljon tuosta kilpirauhasen vajaatoiminnasta. Ja vaikka jodilla pelotellaan ihmisiä, että se on myrkkyä, ei pitäisi saada paljon, niin toisaalta Okinavalla saadaan hirvittäviä annoksia jodia ja eletään pisimpään. Mutta se ei tule mistään joditabletista, vaan ihankin merilevästä. Tässä on tämä kaksi juttua, että meillä jodi on lisätty suolaan, siis pöytäsuolaan. Ja nyt meillä sanotaan, että vähentäkää suolaa, älkää käyttäkö tuo suolasta ruokaa. No sitten lähtee tämä jodi. Ja onhan se huomattavasti terveellisempää, kun se saadaan luonnonmukaisessa muodossa kuin jossakin puhdistettuna. Ja sitten tulee tietenkin kaikki semmoisia pitkiä sokereita, jotka on polusakkaroideja, jotka on niin kuin, olisiko ollut 2006 huomattiin vasta, että on olemassa välttämättömiä sokereita elimistölle. Ja jos ei niitä saada, niin kuuppa ei pelaa. Ja niitä saa just lääkinnällisistä sienistä ja merilevistä hyvin paljon. Ja tietty kojimarjosta. Joo. Meillä kävi muuten tämmöinen pariskunta, joka oli päättänyt niin kuin lopettaa suolan käytön, että he lopetti vailla suolan käytön, että ei mihinkään ruokia suolaa. Oliko se puolen vuotta, vuosi, niin niillä tuli molemmille tuli struuma jodipuutoksesta. Niin, että heidän olisi täytynyt ymmärtää, että sit pitää niin kuin lisätä sitä merilevää sinne. Hmm. Puhdistettu merisuolakin on jo aika hyvä, että siinä on vähän sama kuin sokerissa, että miksi se puhdistetaan. Sitten saadaan niin kuin paljon vähemmän tavaraa, pahemman makusta ja näin, niin puhdistamaton merisuolaehot on ihan eri makusta ruokaa tulee. Niin kuin huippukokki tulee, kun vaihtaa suolan laadukkaaseen. Raffinoimaton merisuola. Se ilmeisesti ainakin perustellaan sitä puhdistelua kai sillä, että teollisuudelle tuommoinen puhdistamaton on myrkkyä, että se ei käy siihen. Että se on teollisuussuolaa, mitä meille heitetään. Että se pitää saada semmoiseksi puhtaan. No sit siellä on jotain muuta. Mites? Tää on, itse tykkään tästä kauheasti, kun on saanut mun hyvä perheystävä, niin hänellä on diagnoosi kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä. Joo. Ja tää on itse asiassa kasviplanktonia, eli tää on sinivalaitten pääasiallinen ruokavalio. Ja nehän elää älyttömän pitkään, ne pystyy lisääntyä hautaan asti, ne saattaa harrastaa 30 tuntia seksiä ja laulaa samalla. Ja tässä on kaikki tunnetut mineraalit, vitamiinit, aminohapot, imeytyy 100-prosenttisesti, auttaa verensokereihin ja tosiaankin kaksisuuntaisen mielialahäiriön, niin ystäväni sanoi, että 1,5 kuukauden kohdalla tuli viimeinen päivitys, ei pahoja päiviä. Hänen pahasta vaiheesta pystyi, niin kuin aina kun sanoi, että hän meinaa tipahtaa muihin niin kuin huonoon oloon, niin
ei kun fytoplanktonia. Kielen alle sieltä imeytetään. Eli se vaikuttaa varmaan edullisesti lisämunuaiseen sitten, että sieltähän niitä epäillään. Niin, lisämunuaisiin ja kilpirauhasta toimintaa todennäköisesti sit myös. Joo. Normalisoi sitä hormonitasapainoa. Mielenkiintoista. Luonto on kyllä niin mielenkiintoinen. On. Sieltä löytyy vaikka mitä. Sitten spiruliinaa. Joo. Eli makean veden leviä. Joo, eli se sopii sitten, kun kaikille ei tahdo sopii sitten merilevä, niin sitten on tämä... On nämä tämmöiset järvilevät. Niinku, joo, kasvatetut spiruliina ja klorella, älyttömän rikkaita klorofyllin lähteitä. Eli taas tullaan tähän, mitä meidän veri rakentuu, niin kasvien veri on klorofylli. Mm. Sama siis ainesosa molekyyli kuin meidän veri, siinä on vaan se keskusatomi on eri klorofyllissä kuin meidän hemoglobiinissa. Niin merileviä, rikkaita klorofyllirikkaita ruokia syömällä saadaan älyttömän hyvää puhdasta verta ja kaikki mahdolliset mineraalit taas. Että laadukasta spiruliinaa, siinä voi olla 70% proteiinia, joka melkein kaikki imeytyy. Hmm. Niin. Siinä oli muistaakseni, se ero oli se, että siellä oli, kasveilla oli se magnesiumkeskusta, meillä siellä veressä oli se rauta. Joo, elikkä... Ja entsyymit pystyy vaihtamaan ne just lennosta. Joo, ja tuohon vielä, että meidän veriplasma on taas vastaavanlainen muunnos kuin kookosvedessä. Että laadukas tuommoinen kookosvesi, niin ei ole parempaa nesteyttä ja tiedossa. Et lähdevettä, kookosvettä, niitä kyllä vähän miksaa ja pikkusen puhdistamatonta merisuolaa sekaan, niin siinä on kyllä semmoinen urheilujuoma, että oksat pois. Ja tuossa on, niinku, eikö meillä ole klorella tässä niinku muuallakin kuin alla? Tuossa. Niin joo, tässä on kaikkein joo korkein lehtivihreä pitoisuus, klorofyyli. Ja älyttömän hyvää muuten, jos joskus sattuu erehtyyn ottaan alkoholia. Että joku 4-5 grammaa niin yli, olisiko ollut 96% tutkimusten mukaan poistuu niin kuin krapulan oireista. Morkkis kyllä jää. Siitä ei pääse. No sitten meillä on siellä kivan näköisiä, onko se mulberinmarjoja? Sitten mitäs? Päästään näihin herkkuihin. Joo, eli on mulberinmarja, tuommoinen silkkiäispuumarja tulee Välimeren alueelta. Hyvä kalsiumin lähde, B-vitamiinien lähde, tosi ravinnerikas marja, mutta ihan älyttömän herkullinen, että sopii kaikkea leivontaa, naposteluun sinänsä. Tasaa verensä. Joo. Joka... Kojimarjoja. Maailman ravinnerikkaan marja, kiinalaisen lääketieteen numero yksi ollut tuhansia vuosia. Käy kaikkeen ruoanlaittoon kanssa, keittoihin jäljittämään hyvä ja naposteluun. Ja ihan niin, siinä oli niitä pitkäketjuisia sokereita, toimii aivoille. Ja silmille älyttömän hyvä. Et siinä on astaksanttiinia ja luteinia, niin silmän takaseinä koostuu niistä. Joo. Et fytoplanktonia ja kojimarjata, mistä itse on eniten huomannut näköön parannusta. Et ei tarvii lähteä turhan kauasta. Kyllähän meidän kotimetsistäkin löytyy tuossa. On näitä kotimaisia marjajauheita, karpalojauhetta. Joo. Erke on siitä. Siis tää on älyttömän hyvä, jos tulee jotain virtsatietulehdusta. Joo, karpalo on oikein tutkitusti. On tutkitusti, kyllä. Jauheena sit vielä, niin näin helpoksi on nykyään. Ihmisille ja eläimille. Yleensä nämä kaikki toimii myös ihmisille ja eläimille. Kyllä. Ruusunmarjajauhetta, älyttömän kova C-vitamiinin lähde. Mustikka totta kai kaikki. Saskatoon on yksi tosi kova marja. Toivotaan, että sitä saadaan kohta paremmin saataville kaikille ja lisää tietoisuutta siitä, mutta että marjat on kyllä ihan siellä superia. Siellä on siellä kaakao. Mitä se ero on siellä kaakao? Siellä oli sitä kaakaojauhet. Onks... Tuosta löytyy raakakaakaojauhe. Joo, eli kertokas vähän. Naiset varmaan tietää, kuinka hyvää suklaa tekee aina mielialoille ja milloin mihinkin vaivaa, mutta vaikka se olisi kuinka tumma, niin se on silti yleensä kuumennettu ihan pitkältä toista sadaa astetta pitkäksi aikaan, sitten tuhoutuu monet herkät vitamiinit. Itse kaakao on yksi maailman ravinnerikkaimpia ruokia. Pitkälti 1000 aktiivista ainesosaa. Siinä on magneesiumin lähteenä yksi maailman parhaita. Sieltä löytyy vaikka mitä tuommoisia välittäjäaineita kiihdyttäviä ainesosia, eli dopamiinin tuotantoa, kaikkea serotoniinia, hyvän olon tämmöisiä. Ja kourallinen kaakaopapuja, niin paha päivä muuttuu hyväksi vaikka väkisin. Se on just näin. Ei se muuta vaadi. Kaikki sen tietää. Ja siinäkin päästään siihen alkuperäisyyteen, että se on raaka. Suoraan Amazonista tulee tommonen hyvä herkullinen papuni. Ei kiva nauttia vaan. Ja sitten semmoista kannattaa mainita, että kun toiset kritisoivat sitä, että miksi tuodaan ulkomailta tällaisia, että kun meillä on niin hyviä marjoja, mutta eihän se sitä poista, että totta kai me käytetään niitä kotimaisia marjoja, että nämä on vaan se lisä siihen. Niin. Että näillä pystytään vielä niin kuin saamaan paljon laajempaa antioksidanttipitoisuutta ja muuta, että eihän se ikinä sulje pois siis kotimaisten marjojen käyttöä. Ei todella. Miettii, että mitä meille tuodaan tänne yleensä, niin meille tuodaan jotain rehua, eli rehuomavaraisuus on 14% Suomessa.
sitten meille tuodaan jotain krääsää Kiinasta. Mm. Et jos jotain pitäisi saada tuoda, niin mun mielestä maailman ravinnerikkaimpia ruokia laput voitaisiin itse tuottaa. Niin ja sitten jos me ajatellaan esimerkiksi näitä tuorehedelmiä, eihän nehän kerätään raakana. Eli siis näissä on se etu monta kertaa, että ne on saanut kasvaa kypsäksi siellä omalla paikallaan, että ravinto, että se ei yleensä siinä kuivatessa muutu. Ja sitten täytyy sanoa, että se on ollut positiivista, että kun näitä on tuotu tuolta ulkomailta, niin nyt Suomestakin alkaa löytyä. Totta. Eihän meillä ollut tämmöisiä ennen, mitään marjarouheita ja muuta. Ja siinä olisi erittäin paljon kehittämisen varaa meidän marjoista, niin lisää vaan tämmöisiä tuotteita. Goji-marjaa, makajauhetta, aika montaa pystyy Suomessakin viljelemään. Siitä vaan monet maanviljelijät yrittää uutta bisnestä. Niin ja että hampuu. Kyllä. Hampun siemenet unohtu tästä, mutta ne on niin kuin mielettömän hyvä omega-kolmosten kutosta ja ysien lähde. Ja proteiini. Proteiini, 20 eri aminohappoa. Meillä on nyt tässä semmoinen ongelma, kun toi Evira päätti viime vuonna, että superfood-sana kielletään. Eli superfood-sana ei saa enää käyttää kuvaamaan mitään tämmöisiä terveellisiä asioita. Ja meidän Suomen luontaisterveyden liittohan niin kuin lähti taistelemaan sitä vastaan, että pitäähän nyt superfood-sana olla käytössä. Ja sehän on nuoret miehet myöskin herättänyt tähän kiinnostumaan. Niin 12. päivä joulukuuta niin Evira suostui myöntymään sen verran, että superfood-sanaa voidaan käyttää marjoista, mikäli niissä on tarpeeksi C-vitamiinia. Eli jos siinä on, esimerkiksi jos siinä on liian vähän C-vitamiinia, niin synteettistä C-vitamiinia lisätä, niin siitä saa sanoa, että se on superfood. Vaikka me tiedämme, että marjan terveysvaikutus tulee nimenomaan polyfenoleista ja kaikesta muusta. Mutta nyt se on rajattu niin, että superfood-sanaa voi käyttää ainoastaan silloin virallisesti, kun siellä on sitä tarpeeksi sitä C-vitamiini. Ja jos ei sitä ole, niin sitä voidaan siinä sit synteettisellä laittaa, niin sen jälkeen se on superfood. Vaikka ei synteettisellä C-vitamiinilla mun mielestä ole mitään tekoa oikein kanssa. Et jos keripukki ei lähde 500 milligrammalla askorbiinihappoa, mutta yhden perunan mehu riittää siihen, niin kyllähän sen pitäisi tavalla, jos on 30 milligrammaa C-vitamiinia. Niin ja C-vitamiinihan koostuu monesta osatekijästä. Askorbiinihappo on vain yksi osatekijä. Ja se on niin tyhmää, että kutsutaan askorbiinihappoa C-vitamiiniksi, yhtä osatekijää. Mm. Käydään pikkusella katkolla ja sitten katsotaan vielä, että meillä on paljon tämmöisiä, mitä voitaisiin kutsua niin kuin superfood-tiivisteiksi, jos ei haluta käyttää tämmöisiä niin kuin varsinaisesti ruokana, niin sitten meillä löytyy niin kuin ravintolisinä. Eli hetken päästä palataan takaisin. Ohjelman sinulle tarjoavat. Sen takana on tuhansia tutkimustunteja, alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa, ennaltaehkäisevää turvallisuutta, nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Miksi stressaisit turhasta, kun me olemme sinua varten? Anna meidän auttaa siivousteiden kanssa. Luomme tarpeidenne mukaisen yrityskohtaisen siivousohjelman, jonka motivoitunut henkilökuntamme toteuttaa itsenäisesti ja luotettavan ammattitaitoisesti sinua häiritsemättä. Palvelumme kohdistuu myös kotitalouksiin, jossa toteutamme kaikki kodin siivoukset ja askareet. Muistathan, että kotisiivouspalveluistamme saat 45% verovähennysoikeuden. Kierrätä paperi, pahvi ja kartonki kotiseutusi kierrätykseen. Kaikki helposti samaan kierrätysastiaan. Me kuljetamme tuomasi raaka-aineen eteenpäin paikalliselle kumppanillemme.
Edistä kansamme paikallista hyvinvointia. Palauta paperi paikallisesti. Ohjelman sinulle tarjoavat. No niin, tervetuloa takaisin ohjelmaan. Nyt käymme vähän läpi tuotteita, mitä meiltä löytyy esimerkiksi luontaiskaupoista ja terveyskaupoista. Eli meillä on tämmöisiä tiivistettyjä tuotteita, eli jos ettei aina tarvitse ruveta aasta alkaa ja kaikki itse tekemään. Meillä on täällä vanhempia valmisteita ja sitten täällä tämmöisiä, mitä on nyt uusia tullut markkinoille. Mistäs me aloitetaan? Lähdetäänkö männy siitä pölystä, testosteronia siitä kehiin, eli luonnollista testosteronia ja kaikkia muita tommosia hormonin esiasteita, DHEA:ta ja kaikkea hienoa, mitä oikein mistään muuta löydy luonnosta. Et männy siitä pölystä sisältää periaatteessa kaiken. Tuossa on pussissa aika hyvä toi ainesosa sisältö, niin siellä on niinku ihan kaikki entsyymit ja vitamiinit mahdolliset. Että sitäkin voi käydä keräämässä vähän niin pakuria nyt just keväällä kohta, niin on mahdollista käydä männyistä ravistelemassa siitä pölyä. Et vähän niin kuin luonnon siemennestä, että saadaan sitä tiivistettynä tolleen ruokalusikallinen tai pari teelusikallista päivässä sitä, niin varsinkin miehille toimii ja naisillekin tekee hyvää kyllä. Sitten se kannattaa pitää suussa, jos on jauheena, niin pureskella noin minuutti, että se menee suoraan tästä läpi. Tai sitten tehdä alkoholiuute, koska muuten se testosteroni se tarvitsee jonkun kuljettimen, että se pääsee perille. Et jos sen vaan vetää noin jauheena sisälleen, niin se on hyvä ravinne monipuolinen, mutta ei samalla tavalla mene mailan varteen. Joo, nämä on mielenkiintoisia, nämä tämmöisiä uudempia. Meillähän on pitkään ollut markkinoilla näitä mehiläistuotteita. Niin, täällä on esimerkiksi Kele Royale. On sitä kuningatar mehiläisen ruokamehua, eli se kuningatar saadaan kasvamaan ihan monikertaiseksi ja munimaan mielettömän määrän munia ihan tämän ravinnon ansiosta, ja sillä on tietysti sitten ihmisellekin nimenomaan hormonaalista tasapainoa. Ja sitten se on tämmöinen adaptogeeninen, että se sopii kaiken ikäisille, että myös lapsille, että se ei aiheuta mitään hormonihäiriöä, vaan se nimenomaan tasapainottaa. Eikö se on mielenkiintoinen, just tästä, kun puhutaan nyt superfoodista, niin toihan on Kele Royale on täys superfood, koska ne samat mehiläiset, työmehiläiset, jos ne sais tätä ruokaa, niin niistä tulisi kaikista kuningatar. Mutta sitä ruvetaan vaan syöttämään sille yhdelle. Et sehän se on oikein tosi superfoodia. Ja lapsille, sitä on käytetty muuten aikanansa ihan lääkkeenä lapsille Kele Royale, jos ne kasvo huonosti. Ja hedelmättömyyshoidoksi, niin ihan siis ei tarvitse paljonkaan, niin sieltä alkaa sikiä sitten. Kyllä, ja meillä on ihan semmoisia, jotka on käynyt siis näissä lapsettomuustutkimuksissa, ja miehillä on ollut ongelmana tämä siittiöiden heikko liikkuvuus ja muuta, niin sitten käyn sanomaan, että joo, nyt tulikin hyvää palautetta. Kyllä, miehille ja naisille tehotaan. Tuossa sokeriyhteydessä olisi noita mehiläistuotteista muutenkin, tai niistä ei koskaan voi puhua liikaa, eli siis hunaja. Ihan ehdoton superfood, kyllä. Täysin luonnontuote. Meidän Suomessa on älyttömän hyviä mehiläistarhoja. Sitä ei kuumenneta, eli taas pilata Suomessa, Suomen sisällä. Ulkomaista hunajaa ei kannata Suomessa ostaa, se kuumennetaan. Mutta siinä on entsyymit jäljellä, vaikka mitä vitamiineja, ja se on niin herkullista. Toimii makeutuksena, se ei piikkaa verensokeritasoja. Sitten muutkin mehiläistuotteet, niin on mehiläisen siitepöly. Ja siitä maitohappokäymisellä mehiläiset tuottaa mehiläisleipää, jolla ne vuoraa niiden eikö se on pergaa? Niin, pergaa on sisällyttömän hyvää kans proteiinipitoista, mutta sitten on kans propolista, joka on niiden, ne vuoraa siellä niiden sen koko mehiläiskennon sisältäpäin antibakteerinen, poistaa tulehduksia. Et kaikki mehiläistuotteet, niin ihan älytön superfoodia. Ja se on se luonnon antibiootti, just tämä propolis. Joo. Hei, meillä oli muuten sitten vielä, jos mennään tuohon mäntyyn takaisin, niin meillähän on männystä tämä havupuuutejuoma. Joo. Siitä on, Erkki, osaatko kertoa tutkimuksia syövän hoitoon kanssa? Niin. No siis mä oon käyttäjäkokemuksia lukenut hyvin paljon, ja ne on aika niin kuin, että kyseinen valmistajahan ei uskalla ottaa mitään kantaa tietenkään tässä meidän maassa. Mutta niin kuin asiakkaat antaa palautetta, että tyyliin kuukauden juonut ja
lääkäri on antanut kuolemantuomio ja kuukauden päästä ei löydetäkään enää kasvaimia. Joo. Et aivan ihmeellistä tavaraa. Ja ajattelee, että jos me yhdistetään, meillä on täällä valtava määrä opakuria, on havupuutejuomaa, on mitä vaan, niin taas antioksidantit, niin, että just erilaisia antioksidantteja ja ylipäätään vähän kaikkea. Iso skaala, niin sillä ihan iväri aineita koneeseen. Joo, sitten meillä on täällä tämmöinen, tämä on ollut tosi kava markkinoilla, tämä oli aikaisempaa Biostratin nimellä ja nyt tämä on Strat. Joo, se on tämmöinen... Sä kävi tehtaallakin vissiin. Joo, mä kävin siellä tehtaalla, eli se on tämmöinen hiiva, ihan ravintohiiva, mitä muutama kuukausi ravitaan ihan älyttömän määrällä erilaisia yrttejä. Ja siihen tulee noin 61 eri vaikuttavaa ainetta. Että se on kans oikein superfoodia. Ja siinähän on kans tosi hyviä käyttäjäkokemuksia, että millaisia erilaisia terveysongelmia saatu poiston käytöllä. Sitä löytyy, no tuossa on vähän ohramallasta tässä nesteessä, mutta sitä on sitten tablettimuotoisena, missä ei ole ohramallasta, että sopii keliaakikoillekin sitten. Nythän meillä tuli sitten tämmöinen uusi vallan mainio Regulaat. Tuote, joo, tämä on nyt ihan uusi Suomessa, että tämähän on Saksassa ollut 11 vuotta markkinoilla ja ihan myydyin luontaistuote muutaman vuotena, vaikkei tätä edes mainosteta, että siis siellä lääkärit ja terapeutit määrää tätä. Eli tämä on ihan vihanneksista, hedelmistä ja pähkinöistä tehty tämmöinen maitohappo käymisellä, tämmöinen entsyymivalmiste ja se on saatu kova tämmöisen tutkimustyön tuloksena, niin sitten vakioituu, että ne entsyymit tosiaankin säilyy ja vaikuttaa siellä. Että tässä on tämmöinen diagnoosikirja olemassa, mitä luontaistuotekaupoista esimerkiksi voi ostaa, että ei ole edes mikään kallis, 50 €. Ja täällä on näitä käyttäjäkokemuksia tosi paljon, että tosi moni eri sairauksiin. Ja siitähän on sitten ihan ulkoiseen käyttöön ja on näitä pieniäkin pulloja, että voi ekaksi kokeilla. Siinähän on maku tämmöinen niin kuin hapankaali aika monikertaisena, se on tosi voimakas. Siis kaikki kun me oltiin koulutuksessa, niin sanoi, että tämä on ihan kauheat. Ja mä olin ainoa, joka sanoi, että tämä on hyvää. Että se on oikein semmoinen tosi hyvä. Se huomaa, että se toimii kyllä. Että se lähtee siitä limakalvot, sitähän suositellaan pitää suussa puolisen minuuttia, että se lähtee siitä limakalvolta jo imeytymään. Joo. No sitten sieltä löytyy tämmöinen green kapseli, eli siellä on... Niin, tämän on sitten laitettu näitä vehnäorasta, vehnäorasmehua nimenomaan. Et siinäkin on ero, että jos otetaan pelkkä vehnäoras, niin siihen tulee sitä selluloosaa kauheasti, niin sitä vaikuttavaa aineet jää aika vähän. Eli tämä on nimenomaan siitä mehusta tiivistetty. Ja sitten täällä on spiruliinaa ja klorellaa. Et jos ei sitten viitti niitä jauheina ja sellaisin käyttää tai mehuna orasta, niin siinä on sitten tämmöinen tiiviste. Sitten siellä on koija, löytyy sitten myöskin tuommoisen mehuna. Marjathan meillä oli tuossa. Joo, siinä on tuommoinen monivitamiini, siis täysin luonnollinen monivitamiinineste, missä on sitten... Täällä on koji-uute, kvinoa ja sitten tämmöinen hedelmävalmiste. Että tämä on ihan täysin luonnollinen, että täällä ei ole mitään synteettisiä vitamiineja lisätty. Valkosipuli niin tiedetään aina. Meillä on tuo kyolik tuolla, niin se on semmoinen vanha hyvä. Siitä on tehty tosi paljon tutkimuksia. Siinä on tämmöinen erityinen valmistustapa, eli se 20 kuukautta kylmä käytetään, että siitähän menee se ikävä haju pois. Joo. Noin luonnon mausteet, just varsinkin kaikki ihan ruoanlaitos, niin nekin on superfoodia. Luomulaatuisia, laadukkaita mausteita. Ja kaija ne pippuriehdot on kaikki chilit muutenkin, mutta että muun muassa sydänkohtaus, niin siihen ruokalusikallinen pienessä vesitilkassa, niin ennen kuin ambulanssi ehtii paikalle, niin ongelma on. Joo, tämä muuten itse asiassa mun ihan ensimmäisiä luontaistuotteita, mikä mä otin käyttämään, niin tämä Aplexi omenaviinietikka, kun oli krooninen virtsarakkotulehdus, niin se kuului yhtenä osana siihen, kun se lähti pois. Ja nimenomaan, että se oli tämä, eli kaikki omenaviinietikat ei ole samanlaisia. Sillä saa myös alumiinia pois elimistöstä, jos on alumiinimyrkkyjä. Joo. Itse tykkään kauheasti ruusujuuresta. Joo. Sitä löytyy tinktuurana ja ihan teenä. Mutta se on semmoinen, niin kuin Suomessa niin kuin kohta 1 000 000 ihmistä syö masennuslääkkeitä, niin ihan
koululääketieteen puoleltakin tullut syvän masennuksen ja hyväksyntää käyttöön. Totta kai se on myös se, millä kosmonautit on kestänyt avaruudessa ja jaksanut koko kommunistinen puolue vilkuttaa kansalle hirveän kauan. Ja lähellä meitä, eli kasvaa myös Suomessa. Ensi Lapin reissulla niin silmä tarkkana sieltä omat ruusujuuret mukaan. Sielläkin on ihan hyvä kilohinta laadukkaalla villillä tavaralla. No niin, tätä juttua tästä riittäisi. Mitä nyt haluatte vielä tässä lopuksi sanoa, varsinkin tämmöisille nuorille, jotka on tottunut syömään pikaruokaa ja muuta? Niin. Siis kokeilkaa jotain luonnontuotetta. Niin kuin sillä tavalla, antakaa mahdollisuus, ostakaa laadukas valmiste ja kokeilkaa. Kysykää neuvoa, lukekaa netistä, mitä vaan. Ensimmäinen hyvä kokemus, niin sen jälkeen homma on. Lähtee lapasista. Vähän panostaa laatuun ja se on lisää just jotain, ei tarvitse kiukulla korvata, vaan testaa just jotain pientä ja siitä se lähtee kyllä ihan varmasti. Et kuitenkin terveys on aika tärkeä ja varmaan niin kuin antaisi melkein mitä tahansa sitten, että saisi sen takaisin, jos se menee pois, niin kyllä. Sitä kannattaa vaalia. Ja meillä on kesällä Franssilassa tämmöinen hoitavat kääreet ja yrttiuutteet kurssi. Eli siellä opetetaan tekemään itse yrttiuutteita erilaisista suomalaisista kasveista. Et se on myös yksi hyvä paikka, jos ei vielä niin kuin tunne tätä asiaa. Mutta mä kiitän mielenkiintoisesta keskustelusta. Ja ensi viikolla taas meillä on uudet aiheet. Kiitos. Ohjelman sinulle tarjoavat Punaisen ristin puotien avarista ja valoisista tiloista löydät runsaan valikoiman kierrätystavaraa. Kodin käyttö- ja sisustustavaroita, vaatteita, astioita, lasitavaraa, antiikkia ja keräilyesineitä. Erikoisuutena tuhansien kirjojen antikvariaatti. Myynnistä saadut varat käytämme hyväntekeväisyyteen ja työllistämiseen. Tulkkaas käymään. Konekeskus Mikkolasta, Eurajoelta, Porista ja Uudesta kaupungista löydät Husqvarnan koneet ja varusteet vaativankin käyttöön sekä kattavan huollon eri merkeille. Tule tutustumaan uuteen Porin pisteeseemme. Priorin kauniin kattava juhlapukuvalikoima sisältää laadukkaat juhlapuvut kaikenlaiseen juhlaan. Upea valikoima on suunnattu niin naisille, miehille kuin lapsillekin. Priorista löydät myös elämäsi tärkeimmän päivän satumaiset morsiuspuvut. Morsiuspuvut ovat tunnettuja laadukkaita merkkejä, jotka upeudellaan jättävät jälkensä jokaisen mieleen. Priorin ammattitaitoinen henkilökunta voi myös tehdä unelmistasi totta. Tilaustyöt suunnitellaan yksilöllisesti sinulle. Tervetuloa ihastumaan!